Suomenlinnaan pääsee kätevästi Helsingin seudun liikenteen lauttalla. Alueella on paljon nähtävää ja saarella asuu myös paljon ihmisiä, joten siihen kannattaa tutustua huolella. Oman matkani aikana sukellusveneen vesikko oli auki vierailijoille ja suuntasin sinne ensimmäisenä. Vesikossa riittää ihmeteltävää ja siellä pääsee kokemaan sukellusveneen ahtauden ja sen, kuinka rajoitettua vapaus on ollut. Voit kurkata esimerkiksi torpedoputkeen tai kuvitella itsesi osaksi 20 hengen miehistöä, joka on sukelluksissa 13 tuntia putkeen. Alueella tosiaan on paljon ihmeteltävää ja erilaisia suojarakennelmia. Matkani pääkohde oli kuitenkin Suomen puolustusvoimien ylläpitämä sotamuseo Maneesi, jossa minulla oli varattuna opastettu kierros. Kierroksen aikana sain paljon tietoa historian kulusta, konflikteista ja mielenkiintoisia yksityiskohtaisia tarinoita. Sain kierroksen aikana tietää, oliko Lotta Svärd-säätiön merkillä yhteyksiä natsisymboliikkaan, tai kuinka ratkaiseva ja fiksu suomalainen innovaatio jalkarätti oli, joita jaettiin suomalaisille sotilaille. Myös Raatteentie moteista kävin mielenkiintoista keskustelua oppaan kanssa ja sain paljon yksityiskohtaista tietoa. Minulle kiinnostavin tapahtuma historiassa on talvisodan jälkeiset vaiheet kohti jatkosotaa ja asemasotaa. Miten kaikki alkoi ja miten jatkosotaa valmisteltiin, näihin sain mielenkiintoista sparrausapua. Sotamuseon Maneesin vieressä on tykistömaneesi, jossa on esillä suomalaista rintamataidetta sekä erilaista sotahistoriaan liittyvää näyttelyä vaihtelevasti. Täällä pääset kokeilemaan, miltä tuntuu makoilla punkassa tai kurkata, miltä näyttää sissiteltan sisällä. Kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun. Ottamalla tilin seurantaan mahdollistat uusien videoiden teon.